Oikein mahtavaa päivää, ihmiset. Aletaan pelaamaan taas Binding of Isaacia nyt taas muutaman päivän jälkeen. Elikkä tarkoituksena nyt olisi taas jatkaa tätä vanhaa Sammarattaa, elikkä etsiä näitä mistä takaa unlokata, eli ensimmäisenä nämä kaikki. No winstreakki on -2, koska on nyt tosi huonosti mennyt vähän aikaa, että hävin koko ajan oikeastaan, että ollut sitä kaikkein inhottavinta pelimuotoa, eli just sitä, että se 40 minuuttia kulluu ja sitten se kuolet. Siinä oli taas niinkö hyvää tuo hukkaan. Lähdetään koittamaan Keinillä nytten saataisiko me tämä Shadehan ja sitten lopulta jopa tämä Lämi tapettua. Sillai kivasti. Viimeksihän mä tein videon tosiaan tuosta, tein englanniksi videon ja oi pojat, olihan sekin nyt jotakin. Ei varmasti kukaan kuunnellut sitä sen pahemmin. Kato pari pommia. Ei kukaan varmasti kuunnellutkaan sen pahemmin, kun englanniksi höpötin ja en tiedä sitten kattoo kukaan siellä Twitchissä tätä videota, koska sehän säilyy tosiaan se 4 viikkoa, kun olet tämä ei... Mikä se on se... Onko se Power vai Ultimate, mikä helvetti se olikaan, en muista enää sitä. Se oli kuitenkin se, että se pystyt sen maksamaan sen onko se $8 kuussa, vai mitä se on, sinne Twitchille turbo taisi olla. Niin saat sitten ne lisää featuret siihen, muun muassa tästä nyt, jos minä sen ottaisin, niin tästä lähtisi nämä mustat boardit pois, eli ei olisi näitä laitoja tässä näin. Mutta en tiedä sitten haittaako nämä loppupeleissä sitten yhtään, että rajaa peliä jotain kuten ja kaikkea tämmöstä. Ja tosiaan eilen yöllä tosiaan minä värkkäsin koko eilisen illan, että minä sain sen OBS-playerin, oliko se OBS-playerin, sain toimimaan itellä, että minähän tosiaan ensimmäistä kertaa menin ja striimahin sitten tietokoneella. Minä tässä sitäkään ei kukaan ollut tietenkään ehkä seuraamassa. Yksi taisi olla seuraamassa, minä oikein muistan. Yksi oli katsomassa sitä. Pelasin tosiaan tätä. Mikä se nyt oli? Herra jumala, kun unohtuu nimikin. Nuclear Throne. Joo, Nuclear Throne. Sitä me pelasin tuossa jonkun aikaa. Ja pakko nyt oli kyllä hyvää peliä, että ei voi moittia. Että se oli just vähän niinku sanottu, että se on niinku Isaac Steroidessa, että se on niinku tosi paljon liikennettä ruudulla yhdellä kertaa, että siellä on niinku ne projektaaleja ampumia vihollisia on aivan älyttömästi. Ja se niinku sitten kerätään randomeita asseita, mitä nyt ikinä saakaan irti sieltä, mitä tulee vastaan. Aina riippuu. Joskus saat tosi huonoja asseita, joskus saat hyviä asseita. Joskus et saa mitään kunnollista. Joskus saa melee-aseita. Mikä ei nekään vissi ihan huonoja ole. Mitään kuolla nyt tässä jo. Perhana mato. Koittaa puhua ja ampua samaa aikaa. No niin. Paskan möivät. Uudestaan vaan. No killer. Piercing tierst. Penetrate jotain. Joo, mutta kuitenkin. Hyvä oli peli ja minä saan sen OBS-playerin vihdoinkin toimimaan itellä. Eli mihin näistä oli tossa aivan älyttömästi ongelmia. Mulla on aina se minun kirous oikeastaan kaikenlaisten tämmösten jos puhutaan minkäänlaista tekniikasta, niin mulla on aina sellainen kirous, että mulla ei mene mikään kerralla. Että se on aina se on se, että menee kato HP. Menee aina siihen, että jotakin vaikeuksia tulee. Että jos kerrankin tapahtuisi sillä tavalla, että menisi kaikki hyvin, niin sehän olisi mahtavaa, mutta ei, kuulepa. Lisää ongelmia vain, niin paljon kuin mahdollista. Jos oli kaikenlaista ongelmia, piti asentaa kaikkea shaibaa. Joo. Mutta seuraavaksi voidaan puhua siitä, että monesti miettinyt, että millä kielellä näitä tekee näitä striimejä. No, totta kai mulle suomi on äidinkieli. Se on se, mikä mulle on kaikista helpoin puhua, mutta sitten taas minkälaisen yleisö se tavoittaa. Mä ei sekään minua hirveästi kiinnosta, että
Mie olen tyytyväinen, jos joku edes tykkää niinku kattoa, että mie pelaan, että se on niinku, että... On tämä mullekin vaan niinku pelkkä tämmönen, että kun ei muuta tekemistä löytynyt, niin aloin sitten striimaamaan ja tämmöstä näin, että... Just nyt sain siivottua tuossa ja päätin, että eipä lyön tämän päälle ja koitan, kun luin tuolta netistä näitä juttuja tästä striimauksesta niinku Pleikkari 4:lla, että mulla on ollut se tosiaan, jos katsoo niitä vanhoja, muun muassa Bloodborne Vicar Amelia tappo, niin siinähän oli se, että aivan järkyttävän näköistä. Siis aivan niinku siis viimeisen päälle hirveätä se 420p, kun se on, vai mikä on se määrä siinä. Ja siis sehän on aivan hirveätä katsottavaa. Ja kun minä ajattelin just sitä, että kun tulee tosiaan huhtikuussa tulee Dark Souls 3, ja minä haluan siitä sen minun ensimmäisen tunnin pelata. Minä haluan sen niinku pelata, näyttää, striimata, joka ensimmäisen tunnin. Niin ei sitä haluaisi tehdä semmosella niinku surkealla kuvalla. Et siinä haluaisi, että se olisi niinku hyvä kuva, että sitä pitäisi kattoakin ilman, että pitää aikaa siristelee silmiä. Sitten tässä luin tosiaan netistä, että meet sinne tämän, oot missannut luultavasti sen pienen valikon tässä Pleikkari 4:lla, että menet sinne ja painat, että sen tämä striimauslaatu olisi the best, eli HD. Ja niinhän me olinkin. En minä sitä ollut huomannut ennen, että siellä oli semmonen vaihtoehto tullut. Koska minun muistaakseni joku aika sitten ei ollut edes sitä vaihtoehtoa. Me olin niinku aika varma siitä, ettei sitä ollut sitä vaihtoehtoa, että olisi niinku HD-nä pystynyt striimaamaan. Niinku Pleikkari 4:lla. Heti kun minä taas pistin sen tietokoneelta toimimaan ja striimasin sen puoli tuntia sitä Nucleotronia, niin sitten kun me uploadahin sen YouTubeen, niin sitten ihan hyvä itemeitä. Niin anteeksi. Mutta siis joo. Heti kun pistin sen YouTubeen, niin se oli 700 mitä, eikä HD-nä. Elikkä sitä oli niinku hyvä katsoa. Ja toimi ihan niinku luottavasti. Mulla oli niinku itelläkin niinku yllätyin niinku siitä tosi paljon, miten hyvin se toimi. Että ei niinku sinällään niinku sen, jos ei oteta huomioon sen koko OBS-asentamista ja tämmöstä näin, niin jos ei sitä oteta huomioon, niin kaikki meni muuten yllättävän hyvin. Että ehkä vielä pieni mahdollisuus, että onnistuskin jossakin joskus. Ja nyt minä koitan tämän uploadan kanssa YouTubeen. Ja sitten katon, että jos tämä tulisi 720p kanssa, niin silloin minä voisin ihan oikeasti huokasta helpotuksesta ja alkaa suunnitella paremmin sitä Dark Souls 3 tunnin peluuta. Koska se sitten kannattaisi sitten oikeasti. Koska olisi hyvä kuvanlaatu ja ihmiset saattaisipa tykätä katsoa sitä. Ja tosiaan, jos me palataan siihen kieleen, niin äidinkielellä teen näitä, niin suomi hoituu suhteellisen ok. Vähän puheet tökkii, koska en mä ole tottunut tämmöiseen puhumiseen pelin ääressä, että minä olen hyvin vasta alkoja. On mullakin tuttuja, jotka on striimaa ihan tuossa työstä vain, että ei mitään ongelmaa, mutta ei teillä on vähän vielä semmonen, että en oikein tiedä, että mitä tehdä. Että semmoista menee sitten yleensä. Menee vähän höpöttämiseksi välillä, saivarteluksi ja puhetakkua. Ja sitten, että voi pojakka sitten alkaa tekemään päätät, että minäpä teen englanniksi nyt tämän, että semmoisenpa minä teen, että Englanti, English. Sinne minä alan vääntämään, niin voi kuule, kun se menee. Sad onion tears up. Sitten se menee kuule kunnolla sanalla niinku penki alle, että sitten tulee semmoista ralli-englantia, että olis kuule Kimi Raikkonenkin aivan katteellinen, että sillä olisi kolikkoja, koska en voikaan, ei ole avainta. Ögataan sitten, kun myöhemmin. Mutta joo, ralli englanniksihan se aina yleensä sitten menee, että minusta aina semmosia inhottavia juttuja, että kyllä ne ihan ymmärrettävästi kuitenkin jollakin tavalla puhuu, mitä se videonkin katsoin jälkikäteen. Tosiaan, en mienikään mitään valtavaa yleisöä katsella, emme ole alkamassa miksikään koko päiväksi striimaajaksi ja koita saada itselle YouTube-partnershipia tai mitään tällä
hommalla ei minusta ole siihen, että ei. Mä katon paljon striimaajia, mä katon pelaajia ja mä katon muita näin, mutta sitten mä ajattelin, että ei se mulle toimisi. Se ei toimisi mulle ensinnäkään sen takia, että meikäläinen ei ole semmonen luonteeltaan semmonen, että mä haluaisin tehdä tätä NS-ammatiksi tätä pelaamista. Jos mulla olisi, sanotaan nyt vaikka jopa 1000 ihmistä, jotka seuraisi minua. Jotka olisi oikeasti sepä semmosia, että ne vähän jo vaatis, että hei, että missä on videota, että on aikaa viime videosta, että pitäisikö tulla pikkuhiljaa. Niin sitten tulee vähän semmoinen, että ai, sattuu. Vähän ei oikein ei ole oikein hyvä. En tykkää siitä, koska mien rakastan tätä harrastusta, pelaamista ja kaikkea tämmöstä näin, mutta mien halua, että sitten minusta tulisi että tulisi miten sitä sanois, tästä tulisi ikään kuin tästä hommasta. Kun minä haluan tehdä tätä niin kasuaalisesti, kun me vaan pystyn tekemään tätä. Magic Mushroom, nice. Nämä on aivan täynnä, nice. Joo. Jos te ymmärrätte, mitä me tarkoitan sillä, että minä haluan pitää tämän harrastuksena, tämmöisenä, että minä teen tätä videota YouTubeen, joku tulee katsomaan, jos ei tule katsomaan, niin se on ihan okei. Striimailen, välillä puhun englantia, välillä puhun suomea, ja sitten ihmiset tulee katsomaan, ne ajattelee, että mitä tää höpisee tossa, että se puhuu suomea. Nytkään mulla ei ole Twitchissä tietenkään säädettynä esimerkiksi se, että me ei puhu tätä nyt suomeksi, että kieli on suomi. Mutta se vissiin IPn kautta auttaa sillä tavalla, että suomalaiset Twitchin käyttäjät pystyy ajautumaan minun peliä katsomaan heti. Niin, se voi saattaa olla. Mutta hei, nyt huomasin semmoisen, että tässä vihdoinkin tullaan tähän oikeaan maailmaan. Niin eikä tähän pelimaailmaan, niin nyt taitaa vihdoinkin olla hyvä rani. Tällä tavalla oikeasti toimiva rani. Mutta meillä on taas se pikkuinen homma tässä eessä, että tulee vettä. On ei oo mitään mikä suojaa meidän energiaa, eli nyt tarvitsisi tämän Pfefferen nyt avuksi, koska jos me nyt lähdetään tuonne saatanaa tappamaan ja sitten lämiä kohti ja siellä menettää aina sen kuuluisan yhden sydämen per juttu, otetaan tämä. Niin menettää sen yhden sydämen per yksi isku. Niin meiltä loppuu nämä, vaikka nyt näyttää hyvältä, nyt näyttää siltä, että onhan meillä energiaa ja mitään hätää, mutta se on aika yllättävän nopea loppu nämä enkat heti. Ollaan vielä tämän tosta. Et se silloin lähtee henki lähtee. Et se on sitten semmonen asia, mikä yleensä sitten pilaa, ja sitten kun tässä menee hyvin taas, ja pelataan, ja ei mitään, ei maailmassa ole mitään ongelmia, hämähäkkää. Maailmassa ei ole mitään ongelmia, ja kaikki on hyvin, ja kaikkea tämmöstä näin, mutta sitten kun päästään tuonne, meillä menee aikaa tähän pelaamiseen totta kai, ja me kulutetaan tässä semmoista pientä joutuaikaa, ja sitten menee 40 minuuttia yhtäkkiä, nyt on 13 minuuttia tässä näin, ja sitten me päässään sinne ja yhtäkkiä käykö sillä tavalla, että huppista kekkaa me kuoltiin. Sitten on hups. Me tarvitaan nyt jotakin, mikä suojaa meidän enkkaa. Meillä on aika hyvä tuo bossille on tosiaan tämä setä Krampuksen pää. Joka just tätä me tarkoitan. Niin setä Krampuksen pää, joka sitten meitä ohjaa ja auttaa bosseissa aika hyvin, että se on sitten semmonen, jolla me päässään bossit clearattua. Mutta yleensä näissä peleissä Isaacissakin on se ongelma, että tässä ei ole ongelmana nämä bossit, vaan tässä on ongelmana se bossille pääsy. Noin. Enkä tiedä miksen saanut Devil Dealia. Kävin ottaan yhden Devil Dealin tuolta muistaakseni. Kävinkö ottaa Devil Dealin? En muista. En oo saanut Angel Roomiakaan itselle tehdä. Ei mitään. Oho.
mennään aika lailla samaan tahti. 10 minuuttia mennyt tästä peliä itsessään, niin olisi mahdollisuus päästä boss rushiinkin tässä. Mulla ei tule boss rushia tälle, että se voisi kyllä käydä melkein läpi. Siinä menisi taas aikaa, mutta en mä usko, että me boss rushin pystyy menemään läpi. Mutta ainoa mikä nyt tässä on hyvä, että mulla on Pyromaniac, eli mikä räjähykset ei tee minun yhtään damagea. Eikä sitä on niinku semmonen plussa. Olihan mulla Pyromaniac. Oli. Ja tuossa on siidikin näkyy tosiaan tuossa sitten, että jos haluatte ottaa sen, niin ottakaa. Mutta eipä tämä mitenkään niin hirveän erikoinen ole. Kaikista jänni asia, minkä olen itse niinku huomannut, on se, että kaikki ns. Onnistuneimmat jutut, mitä on tehnyt tämmöistä, mitkä on mennyt pelit, niin ne on justiinsa tapahtunut sillä, että on saanut tämän saitit. Ne on ollut se kaiken perusta aina. Ja nyt tulee hyvää ronitsu, no sitten tulee no saitit, eikä se on taas niinku tämmönen. Mustia sydämiä. Katsotaan mitä nyt tapahtuu. Tosiaan niinku tuohon yksi ja sitten tuohon yksi. Okei, Two of Hearts. Answers Visions. Tuli hyvä. En käytä sitä vielä, mutta se on ihan ok. Ihan ok, ei okei, ei koi. En ole löytänyt vielä item-ruumia, se pitää löytää. Toivomassa, että tulee hyvää tavaraa. Sitä ei nimittäin useasti tule tässä vaiheessa. Katsomaan. Hui. Hui. Champions. Tai joo. Mistähän sitä sitten höpöttäis tämän ihanan pelin aikana, jonka kaikki muteettaa kuitenkin, mutta Mutta joo, tosiaan niin tuo englanniksi ei hoiju niin sukkelaa nämä kuin suomeksi. Tai sitten minkälaista yleisöä tavoittelee, että lähteekö niin tästä porukka pois, jos ei puhu suomea. Tai lähteekö porukka pois, jos ei puhu englantia. Sitä en tiedä. Ei välttämättä, niin kuin, mikä välttämättä aina puhetta kuuntele ihmisiltä, että välillä minä tykkään, että minä ihan katson gameplaytä ja siksi minä tykkäänkin aina välissä tehdä semmoista niin gameplaytä, missä ei ole puhetta. Ihan vain sen takia, että saa sen pelaamisen siihen vaan. Ja sitten ihmiset saa katsella sitä pelaamista. Jos joku ihminen haluaa katsoa gameplaytä jostakin pelistä, niin se voi tulla katsomaan sitä gameplaytä sitä pelistä. Mutta ei sen tarvitse mitään tehdä. Se alkaa kuuntelemaan, kun joku höpöttää tossa noin. Nyt tulee kyllä kunnolla solharttajan pakokaan. Täälläkö pystyy? Miekin tykkään siitä itekin niinku hakea ja mennä ja katsella, kun ihmiset pelaa. En mie tykkää aina katsella tai kuunnella, kun ihmiset puhuu siinä. Kun sillä ei ole mitään, niinku oikeesti mitään painoarvoa loppupeleissä sillä, että se toinen puhuu siinä. Että se on vaan pelaa sitä peliä ja that's it. Se on aina vähän semmonen. Kuka tykkää, kuka ei. Tietenkin ne on makuasioita ja makuasioista ei voi kiistellä muuta kuin internetissä, mutta niin. Minusta ainakin tässä tuntuu siltä, että en tykkää joka ikinen kerta olla kuunnelmassa, kun joku puhuu, että ei minua kommentoida aina kiinnosta. Esimerkiksi silloin, kun katsoo jotakin gameplaytä muuten vaan. Tai esimerkiksi sitten, kun mie esimerkiksi katson pelin arvostelua, tai joku tekee jonkun paskaa kyllä. Mutta joku tekee jonkun video vaikka jostakin pelistä, kun uusi peli on tullut ja joku menee sitten tsekaamaan, että se on tämmönen se peli, ja me katsotaan, että okei. Näyttää ihan hyvältä, että mikäs tässä. En tiedä mitä tämä tekee. Niin joskus on mukavasti kuunnella, kun ihmiset pöpöttää. Ihan vaan niinkö, vaikka ei puhuis välttämättä mitään.
Sitten välillä taas on ihan mukava, kun hiljasta, eikä mitään niin ylimäärässä tulee döt. Mom. Oi se on boss rushinkin. Noin paljon aikaa. Tämä ja käydään täällä ja sitten Dead Sea Scroll, joka on aivan hyödytön. Ei mitään väliä. Tänne, mikäs täällä olisi? Täällä olisi Gnarled Leaf. Gnarled Leaf on ihan hyvä. Jos pitää niinku suojella itse. Pitääkö tää? Boss Rush mennään läpi. Me voisin pitää pikkusen tauon höpötyksessä, että pelataan tämä Boss Rush läpi tästä. Alright. Silent.
Tadii! Päästään se läpi vihdoinkin. Jotakin aivan uskomattoman hyödytöntä saatiin tuosta, mutta on Canal Leave, sen sillä tekee jotain kaiketi jossain. Mä otan yksi projektailta, että jos tulee aivan kuumat paikat, niin pystyy sitten NS seivaamaan itseensä, että pysyy vaan paikallaan, niin muuttuu undestructible tyypiksi. Kuka ties, vaikka saattaa lisääkin tommosia projektaalijuttuja tähän. Mennään eteenpäin. Lähdetään nyt kohti tuota Woombia. Koska mulla on tätä peliä pelaamaan, onko itellä miettinyt, että kuinka paljon mulla on pelituntia tässä pelissä. Tämä taitaa olla niinku Dark Souls 1 jälkeen yksi toinen peli, missä mulla on niinku tosi paljon tunteja. Että se on niinku ihan selvä, että mulla on pelaa niinku tätä lähes päivittäin. Että jos en pelaa täällä, me pelaan sitä toisaalla. Että mulla on 2 paikkaa, missä me yleensä pelaan sitä tätä peliä. Kyllä se niinku pikkuhiljaa niinku alkaa vuosien varrella tulemaan tunteja ihan niinku kiitettävästi, että tää kuitenkin pelattu. Nyt otellaan vaan sitä Afterbirthia tosiaan, että koska se tulisi meille markkinoille, niin pleikkarille, niin päästäis pelaamaan sitäkin. Siinä kiva uusia itemeitä, mitä sais koittaa. Jos ei oteta huomioon Lostin itemeitä, niin nämä on aika useampia itemeitä kokeilu ite. Vähintään saanut sitä, mutta tehnyt mitään tyhjän tehnytkään. Jos tää menee hitaasti. Pitäis olla jo tuolla bossilla, ettei hukkais liikaa aikaa. God hang it. Ja näin sitä menee Soul Heartit hyvää tahtia tonne sinne mitä saatiin. Niin menee sitten oikein kivasti. En kyllä lähde tuhlaamaan tuota noin. Horde Babylon ei sillä mitään. Otan Dark Bumista varattua ja pystyn saamaan näitä. Flight olisi muuten tosi hyödyllinen, mutta kun en halua tuhlata tätä toista tuossa. Krampuksen pää on sen verran tehokas kaikissa bosseissa. Vie niiltä aina niin paljon enkkaa pois, että minä haluan niitä yksinkertaisesti uhrata. Price is too much. God damn it. Miksi mä muuta hakenut hartteella? En minä tiedä, en osaa tehdä. En mä osaa saakeli tehdä mitään. Kiitos hämähäkistä. Hakkeen tuolta. Blackheart, thanks. What have you lost? I have lost nothing. I lost nothing. Sydämiä kun tulee, niin se on ihan hyvä. Sitten saa Dark Bumille syöttää niitä. Joskus on vähän semmoista, että tulee entä punaisia sydämiä, vaikka se on kyllä mitään lähtee. Noniin, päässi. Nulkas ympäri. Vihdoinkin. Joo, tosiaan. Niin kuin minä sanoinkin tuossa vähän alkupuolella, että minä itse seuraan aika monia niin tämmösiä niin pelaajia. Minä katselen, mulla on MMO-hutit ja muut, mitä minä seurailen. Ja vaikka mä olekaan pitkään aikaa pelannutkaan MMOita, ihan vaan sen takia, koska minun kone ei niin yksinkertaisesti enää riitä sitä. Sitten loppuu löpö. Alkaa olemaan niin vanha tietokone jo, että sillä ei enää tee enää mitään. No can do. 2 diamonds. Tiedä mitä he teki. Olisihan se mukava pelata mörppiäkin pitkästä aikaa. Aikoina niin aloitin silloin mörppien pelaamisen
joskus kun olin yläasteella, eli minun pelaushistoriahan on tosiaan semmonen, en oo koskaan sen selittänytkään minun pelaushistoriaa, mutta minun pelaushistoria on semmonen, että minä aloitin aikoinani pelaamaan niinkö kaikkia TK:ta, tapaa kaikki, ja synnyin 90-luvulla. Ja sitten tämmöstä muuta, niin aloin sitten pelaamaan kaikkea tämmöstä. Sitten tuli TK:t ja muiden tämmösten peruspelien jälkeen, mitä oikeastaan kaikki 90-luvun lapset on varmasti pelannut koulussa. Niin pelasin happohotellia sitten. Ja siihenhän kuule upposi sitä hynää. Et sehän se oli vasta semmonen viimeisen päälle peli, johon haluttiin ostaa happokolei. Piti saa klubisohvaa ja pläsiä. Onko sulla antaa krääsää? Aivan niinku tämmöstä... Kaikki varmasti muistaa. On niinku tämmöstä aika perushuttua, mitä silloin tehtiin. Ja sitten kun se oli sitten ohi, niin sitten olisiko kutosluokalla, vetos- tai kutosluokalla sitten alettiin pelaamaan Runescapea. Runescapehan on minun kaikkien aikojen suosikki niinkö ihan vaan sen takia, että se oli se mistä minä aloitin aikoinani pelaamisen. Noniin. Turi. Ruutamaan kanssa varoa tuolta. Mutta siis Runescapesta alkoi semmonen ensimmäinen tämmönen pelaaminen, missä oli niinku kansainvälistä porukkaa. Että oli niinku, oli suomalaisia pelasi, mutta pelasi niinku enemmälti paljon näitä ulkomaalaisia. Elikkä englanti oli se kieli, mitä silloin käytettiin. Ja siitähän se lähti se minun englannin opiskelukin, niin sillä on itse opiskelu. Koska oli pakko. Oli niin yksinkertaisesti pakko opiskella englantia. Ei voinut sanoa, että en halua opiskella englantia, ei minua kiinnosta englantia, kun saa tarkki. Sinun piti pystyä kommunikoimaan muiden ihmisten kanssa siellä. Siinä sitä sitten mentiin. Sillä tavalla kivasti. Kauan sen sitten meni, kun sitten sitä pelaat. Tässä muistaakseni yläasteella, olisiko 7-luokalla vai niin silloin loppu se pelaaminen. Et se oli sitten sitä, että ei enää kiitos, en pelaa, että nyt se riitti. Se oli semmonen päätös, joka sitten tehtiin siinä ja alettiin sitten pelaa mörppejä. Että sitten ensimmäiset mörpit tuli ja itse asiassa luokkakaveri vielä, niin se pelasi kanssa, niin se ensimmäisen näytti sitä mitä pelataan ja... No en tietenkään saa päähän, että mikä se oli se peli, mutta... Sen mä muistan, että se oli hyvä. Että semmonen yhdellinen mörkkö se kuljettiin ja siinä oli hirveästi skillejä, siinä oli se joku semmonen tyyppi, joka sitten oli miekkailija, boviampuja, velhoja, nämä kaikki perusulut ja siinä pystyt tekemään sitten näitä omia juttujas. Ja aina kun se käytti skilliä, niin se taso nousi ja sen sai sitten tiettyyn pisteeseen asti. Sain sen tiettyyn pisteeseen asti ja sitten nostettua, sen jälkeen se loppuu. Et se oli mukava. Ja sitten siinä aina niinku näitä pelejä. Eikö siis mitä missä liitä? Siis näitä miekkoja kehitettiin. Et se niinku armoreita ja asseita enimmäkseen. Et silloin oli semmoset kivet, mitkä niinku kehitti aseita niinku +1, +2, jne. Ja se oli sitten semmonen, että aina kun sait sen, niin se oli hyvä. Ja sitten mitä korkeammalle mentiin, niin sitä enemmän sitten alkoi sitten se, että se saattoi epäonnistua. Silloin kun se epäonnistui, niin se putosi yhdellä se asseen taso. Et se oli sitten... Se oli kyllä mielenkiintoinen peli.
Minä muistan vielä, kun minä sain itekin sen, sain tuolta semmoselle... Mihinkäs minä muuten sainkaan sen? Olisikohan se ollut peräti niinkö... Mikähän se oli? Olisiko se ollut 8? No, seitankin tapettu, kiva. Se oli 8. Kyllä me muistan, että se oli 8 se, mikä me tapoin sen tyypin siinä. Että se oli 8. Ja 8 oli semmoinen, se meni hohtavaksi. Ja se oli jo niinku semmoinen jes. Että se oli niinku kaikille, että herra jumala, että sä oot onnekas kaveri, että ei läheskään kaikki saa 8. Sitten oli vielä 9 ja 10. Että se oli sitten vielä semmonen, niinku, mitä sitten tehtiin ja käytettiin. Että se oli niinku, että huh. Että tämä, että nyt on niinku viimeisen päälle tuota... Nyt on viimeisen päälle tuota sitten... Asetta. Että niitä aina sitten käytettiin niitä aseita hyväksi. Ja sitä mentiin. No niin. Pääsiköhän me lämmyn läpi. Toki tuli tosta nyt. Tapethan me toi ja... Joo, se oli sitten minun mörppi aikakausi, jolloin me pelasin mörppejä hirveästi. Oli sitten pelasin muitakin mörppiä, sitten lopetin sen yhden pelaamisen, aloin pelaamaan toista mörppiä. Toista mörppiä aloin pelailemaan sitten ja... Se oli kans semmonen... Kukaan se on toinen mörppi, mitä oli Adventure Quest vai mikä se oli semmonen, jossa niinku oli niitä lohikärme heboja. Se taisi olla yksi semmonen, mitä pelattiin. Se oli semmonen mukava. Sitä pelattiin aika kauan aikaakin. Sitten tuli kaikki, alettiin kokeilemaan mörppiä hirveästi. Minä muistan vielä mun pikkuveljen kanssa. Me katsottiin netistä semmoista listaa, missä oli erilaisia mörppejä. Pelattiin niitä, sitten kokeiltiin. Varmasti mä oon elämän aikana koittanut varmasti melkein 100 tai toista sataa mörppiä erilaisia, kaikenlaisia yrittänyt. Se oli niinku semmonen, että mistä mä tykkäsin sitten, että nyt on tämmöstä viimeisen päälle hyvää mörppiä. Pelataan tätä vähän aikaa ja sitten käykö sitä tulla, että huppista keikkaa tähän kyllästyykin. Mutta ei sitä jaksanutkaan pelata sitten loputtommin. Mikä oli ymmärrettävää. Ei kaikkia pelejä jaksa pelata niin kauan aikaa, että se olisi tuli vaan semmoinen että mitäs tässä, että miksi jaksasin pelata, että se oli niin geneeristä tai tämmöstä. No ihan niinku se aivan totta, että 99% mörpeistä oli samalla kaavalla meneviä, että ei niissä ole mitään innovatiivista tai mitään. Ehkä viimeisen peli, jossa oli jotakin innovatiivista, oli Tera, mutta niin. Ja niinku, kyllä mä pelasin oman osuuteni niin myöskin niinku esimerkiksi mitäs oli tätä Vovi. Että mulla kaverit houkutteli mut pelaamaan. Ja kyllä me sitä pelattiin sitten loppupeleissä, että ihan kiva. No on inhottavia kavereita. Onneksi mulla on tuo Pyromaniakki, niin me saan piettyä sydämet tasalla. Niin tuu syvään kohtausta. Mutta joo. Hyi, vuotetaanpa tähän loput rahkoita, että... Aha. No, tähän enemmän asua tuonne. Mä fuulia tarvitse kyllä nyt tähän hetkeen. Melkein meinas tulla noute. Ei yhtään hyvä tämä. Eikö pommekkään kyllä ihan niinku tuulattavaksi. Mullina.
No nice. Hitosti näitä tyyppejä. Aika on toi älytöntä vaaraa tee. Harmittomia loppupeleissä. En tiedä kyllä voitanko. Jos ei tule niinku chestiä ja tulee jotakin mutta mikä nostas pikkusen enemmän niinku tätä voimaa mulla, niin en tiedä voitanko. Kyllä menee aika hataraksi, että just vähän hiinä, että voittaako mitään. Ainakin on mullikani. Että saattaa pikkusen lisää jotakin. Vaikka kyllä on yhtään mitään. Mitä meillä tekis mitään. Mutta joo. Sitten kun mörpit loppu, että en pelannut näin mörppejä. En jaksanut yksinkertaisesti näin pelata niitä mörppejä, niin sitten aloin vaan, että joo. Siirrytään kunnolla pleikkariin. Meillähän on niinku, meillä on aina ollut niinku pelikoneita meidän perheellä. Että me pelattiin aina niitä sitten ollut pleikkari ykkösestä alle, kun ei ollut Nintendoa ja kaikkia. Me ollaan kasvattu konsoleitten parissa. Oli vaan tietynlainen feissi, kun alettiin pelaamaan sitten näitä. Alettiin pelaamaan sitten enemmän noita mörppejä. Se oli tietynlainen vaihe meillä sitten siinä. Mikäs siinä sitten olikaan, me tykättiin siitä. Ihan niinku oli viimeisen päälle hyvä juttu. Ja sitten tietokoneella pelannut tossa, että kun tietokone meni huonoksi mörpeistä, niin sitten elikkä meni kaikki paskaksi ja ei nyt ole rahaakaan ollut pistää mihinkään uusiin ossiin, niin sitten jää nyt sitten vähän se pelaaminen. Mutta mennäänpä sitten lämiin. Lämmän. Katsotaan mitä käy. Heti kun menee kahteen ossaan, niin sitten Sitten vasta tuon toisempi eikä nyt, niinkö kun tulee tuon tasalle laita sen tasalle. Näin. No, se nyt se tekee tuolta. Hehehe, voitettiin. Ja saatiin vielä boss rushikin läpi. Aivan niin kuin nyt taittiin saada koko siuhnaavan Kanein nyt niin täyteen. Yhdellä kertaa. Nice. 44 minuuttia meni tässä hommassa. Ei kai siinä. Ja nyt vihdoinkin voitti. Ei kuollut kesken kaiken. Able. Nyrän. Kane on täynnä. Yes, hyvä juttu. Mutta se oli se minun höpöttämisen täyteinen striimi tällä kertaa. Tämä tulee tuonne Facebookiin, YouTubeen ja sitten tämä tulee myös tänne tähän Twitchiin. Ja tosiaan pari viikkoa tämä tällä Twitchissä on sitten, että jos te katsotte tämän jälkeenpäin, niin kiitos katsomisesta, että katoitte. Mutta muuten striimin aikana harrastettiin aika paljon yksin puhelua, mikä ei sinällään haittaa yhtään, onhan siihen kiva puhua yksin. Mutta kiitoksia ja näkemiin ja ollaan uudestaan kuulolla joskus. Thank you, come again.